kyllä kelpaa kauden aloitusmerijäillä. Ja on tosiaan myötäinen. Myötätuulikin alkuun. Näinpä. Rauman meri. Jonkinlaisia jäätymisrajoja näkyy, mutta eiköhän toi jatku tosta vielä ihan luistelukelpoisena. No niin, kävelyreitti uhkaa tuossa varmaan, että ei päästä tuolta ulkokautta kiertään kuitenkaan. Onko 3 kilometriä melkein kävelyä? Tää on tää erikoisvaruste, eli kantokahva. Kauheen kätevä. Umpimetsään. Liukasta kallioreittiä. No niin, suoraa tietä. Alamäki lasku. Kyllä merellä ollaan. Matalat vedet. Karikkoja. Mitäs jää? Jää on taas tällä kohtaa ihan hyvä. Taitaa olla jo 20 senttiä tässä. Ja tässä äsken. Äsken oli 7 senttiä, eli rajoilla mennään. Taas tulee raja vastaan. Mutta jonkinlainen vauhti saa olla. Mä en tuntenut kyllä mitään, mutta isomman veden äärellä. Hieno paikka. Reitin valinta. Taas on kävelty pätkä, mutta nyt jatkuu luistelu. Ainakin sen 400 metriä, eikö se näin ollut mitattu? Päivän paras jääkin vielä. Kokeillaan vähän. Paksua on. On. Jokiluistelu. Joo. Kartta näyttää, että tossa on niinku merta. Pitäisi olla jäätä. Mitenkä käy? Jaha. Mikäs on meno? Lyökin nokka. Hyvä paikka tämäkin, mutta pookia ei vielä näy. Tauko. Onkohan se historiaa? Taukopaikka. Tää jopa muistuttaa vähän Saaristomerta välillä. Eli komeeta on. Kyllä, hienot rannat. Hieno on. Uudenkaupungin savut tuolta kuitenkin jo näkyy. Mutta aurinko laskee myös. Se on aika huono, vaan pyyrien kannalta hyvä. Joo.
No niin, päivä on luisteltu 60 kilometriä ja Uudessa Kaupungissa ollaan. Ja uiminen on jätetty väliin ja jätetään varmaan nytkin. Kyllä tää riittää tältä päivältä tää matka. Vaihtelevat jäät.